Mutta jotakin niin, mikä sitten niin on varmaan jotain kiltaria niillä niitä. Ei niitä ole paljon henkilöä. En näe sitä paikkaa. Tuo on sitten sellainen homma, että jos se tulee kovin lähelle, niin lapsien on sitten syytä hiukan siirtyä kauemmaksi. Saattaa nimittäin iskeä kiinni. Onko se toinen sitten? Maantielle lyhyt matka. Joo. Mutta tuolta turvaa pidemmästi. Mikäs karva tuolla on? Varo, se tehty. Varo, varo Juha. Siellä kivetiä se on. Kyllä, kyllä. Mutta onko se yleensä siinä kesällä? Kyllä ne yleensä molemmat lähettävillä on tähän aikaan vuorikaan. Se on kyllä, se ei ole vain huomannut, että yhtä. Ei, kun mä oon täällä löynyt silloin. Joo. Ei oikein näe tätä touhua, tosiaan Martti aikoo rengasta. Kiva tällä siitä.
pisteen. Silloin on kai kylmä. Marttia vaan jännittää tää. Tilanne. Tommosia ne pojat. Jäänyt silmätkin sinne. Hetki, nyt oli 23. päivä. Voi tämän puolella. Älkää tullut oikein lähelle, se häiriintyy siitä. Siitä tuota niin. Onko ne kolme viikkoa? Martti, mihinkö mä tämän koska tämä, tämä on yli kolme viikkoa, niin koska tämä tuota on pesän ulkopuolella jo käynyt. Sillä on siipi sulle tullut tuolla. No sä voit paikka lähettää pudottaa. Ruuaksensa niin 13 vesimyyrää, 2 rottaa ja 2 metsämyyrää. Mitään muuta suurempaa saalisella ei. Käydä turhan tuttavalliseksi.